No niin, tervetuloa uuden jakson pariin. Ja tällä hetkellä me jatketaan kabriolettiprojektia. Ja tämän jakson agendana on se, että miten me saatais tämä nokka-akseli. Tämä on tästä M50 moottorista ilman vanosta. Niin tämä on sen moottori imunokka. Niin seuraavana kysymys onkin, että mitä muutoksia tuolle nokka-akselille pitää tehdä, jotta se passaa tänne moottorin pakonokaksi. Ja tämähän on melko yleinenkin vaihto, ja tämä on monet muutkin tehnyt, koska se on hyvin yksinkertainen tuohon. Ja mun tapauksessa ilmanen, kun mulla oli jo tuo moottori. Niin samaa ruveta vaihtamaan. Saa vähän virtaavamman nokkapaketin tähän vehkeeseen. Mutta seuraavanahan meidän pitää ruveta purkaan tästä moottorista venakoppa pois ja ruveta ajoittaa moottori kohilleen ja ottaa vanha nokka-akseli pois ja ruveta katsoa, että mitä kaikkia muutoksia tuo vaatii. Eipä siinä kun ruvetaan ottaa venakoppaa pois ja siitä se sitten lähtee ratkiin. No niin, elikkä siinä nyt niin kävi, että venakoppa lähti pois. Se on tuolla pöntöllä, mutta sehän nyt on todella helppo tuosta ottaa pois. Se on muuta kuin nuo tulupanjohot vaan nykkii pois ja nakkaa sivuun. Ne tuolla nyt rötköttää ja sittenhän siinä ei ole muuta kuin nämä pultit vaan kiertää tuolta. No pakotemppianturi pitää tuosta pakosa downpipeista ottaa irti. Mutta muutenhan se ei ole sen kummempi. Seuraavana sitten pyöritetään tuo moottori tuolta kampuran päästä. Pyöritetään, että ykkönen on yläkuolo kohdassa ja sitten otetaan tuolta tuo pakonokka irti. Muutenkin puretaan tuo vanos tuosta eestä pois ja tämmöstä. Että mukavaa nättiä homma. Noniin, elikkäs nyt on tämä vanosyksikkö purettu tästä eestä pois. Siinä otetaan tämä öljylinja pois ja sitten otetaan se vanoksen solenoidi ja tuosta kierretään nuo pultit auki. Sen jälkeen tätä vanosyksikköä niin räjätetään vähäsen koko ajan. Sitten tässä näkyy tämmöiset spiraalihampaat. Tommoset vinot hampaat. Niin se lähtee sitten siitä pois, kun kääntää vähäsen tuota imunokkaa täältä kahtottuna vastapäivää. Niin se nuo spiraalit oikein työntää sen vanosyksikön pois. Niin sillä se saa helposti pois. Ja seuraavana pitää nyt vaan ottaa nuo pultit kaikki kokonaan pois. Nehän toki pitää löysätä ennen kuin tuon kääntää. Ja seuraavana otetaan nuo kaikki pultit pois. Tämä nokkaketju lähtee tästä irti. Tuossa on kiristäjän pultit menee. Ja sen jälkeen tuolla alhaalla, tuskin näkyy, mutta tuolla alhaalla on kumminkin ketjukiristäjä tuossa noin. Niin se löysätään pois. Se on hydraulinen kiristäjä, niin se löysää tämän pääketju, jonka jälkeen me saadaan tämä pakonokan takempi hammasotas irti, jonka jälkeen me saadaan tuo pakonokka ottaa tuolta välistä pois. Tai siinä kun jatketaan purkamista. Nokka-akselit on nyt irti. Tämä on tuon M52 pakonokka ja tämä on se M50 imunokka. Tai no, tämä on oikeastaan M50 tubista, mutta se on sama kuin M52 sinkkuvanos. Niin näissä hän niinku erona, tai ainut muutos mitä tähän pitää tehdä tähän imunokkaan, että se passaa paikalle, niin on kuten huomaa, niin tämä laippa on todella paljon paksumpi mitä tämä. Niin tuo jakoketjulinja menee pieleen, jos tämän pulttaa vaan tämmöisenä paikalle. Niin tämä nokka-akseli pitää laittaa sorviin kiinni ja ottaa tästä naamapinnasta vähän lastua pois. Tää vielä mitata, että kuinka paljon se on se ero, mutta se on käytännön ainut ero. Tai ainut muutos mitä tähän pitää tehdä. Ja sitten tässä imunokassa ei tietenkään ajoitusmerkitty enää pitämään paikkaansa. Että kun ajetaan niin sanotusti merkit kohille, eli tämä takaketju, nuo missä on reijät, niin kantit samaa suuntaan osoittaa, niin nuohan osoittaa ihan eri suuntaan, nuo nokat. Niin
sehän tarkoittaa sitä, että se kuuluu nyt tuo moottori ajoittaa vaan heittokellolla, että sitä ei enää vaan pysty ajoitusmerkkeihin luottaa yhtään. Mut se on. Eihän se oo kun kellottaa vaan moottorin kohilleen. Niin. Seuraavana mä mittaan nämä erot, että kuinka paljon tuosta sorvataan. Ja seuraavassa sakripiirissä me sitten käydään sorvaan tuo vähän sopivaksi. No niin. Täällä on tosiaan nokka-akseli sorvisa kiinni. Ja tuosta hammasrattaa asennuspinnasta pitää sorvata joku karkeasti pari milliä pois. Mä nyt oon siitä jo vähän ottanut. Mutta eipä siinä kun jatketaan sorvailu. Ja siitä 30 lähtemään. Ja uutta ripellä. Siinä tosiaan on valmis tuote. Se on. No niin, nyt ollaan saavuttu takaisin hallin puolelle. Tässä on valmis nokka-akseli. Ja kuten huomaa, siitä on nyt otettu sorvilla parin millin lastu, syvennetty tuota olaketta. Ja seuraavanahan tuo pitäisi ruveta nakkaan tuonne pakonokan paikalle. Ja ihmetelläänpä sitten, kun mä saan tuon tuonne pultattua. Sehän menee samalla tavalla kuin alkuperäinenkin. Ja sitten kun se saa sinne, niin ruvetaan vähän heittokellolla mittailemaan, että mihin asentoon se lukittaisi. Noniin, nyt ollaan edistytty. Siellä on nokka-akseli on paikalla. Ja no tämä ratas on tietenkin irti, ei sitä vielä paikalleen pistetty, mutta täällä on ruvettu kellottamaan nokkaa kiinni. Tai niin kuin se kohilleen. Niin mä teen tämän sillä tavalla, että mulla on katkaistu tämmönen runkopukin palane. Tähän laitetaan ykköspytylle tuohon yhden pukin tilalle. Ja sinne yksi hydenostaja ja siitä on helppo kellottaa, laittaa kello, niin pystyy suorana laittaa ja muuta. Kun tämähän muuten, kun katsoo täältä toista nokasta, niin on hyvin ahas tuonne yrittää väliin laittaa nostajalle ja näin. Niin tämä koen paljon helpommaksi ratkaisuksi, niin ei siinä ennen kuin periaatteessa kellottaa vaan nokka-akseliin ajoituksen kohilleen ja laittaa tuon rattaan paikalleen ja sitten rupeaa tuota imunokkaa mitottelee ja tällainen, mutta eihän siinä muuta kuin mittaa kohdalla. No niin, siellä on pakonokka on ajoitettuna ja imunokka pitäisi olla kans. Ja nyt ruvettaisiin niinku vanosta sitten kassaamaan. Täällähän tämä hammasratas, niin sehän on vakiona, pitäisi tuo rattaa osoittaa niinku suoraan ylöspäin, eli niinku tuonne pakoanturin päin. Mutta siinähän nyt nuo reijät menee eri kohtiin, niin se ei passaa. Ja sitten alkuperäiset ajoitussäät on täällä takapäässä. Nämä pisteillä oleva kantti, molemmissa näissä, kuuluisi olla tämän kannen mukaisesti vaakatasossa. Mutta ne ei vaan enää sovi, ei sillä mitään virkaa ole. Mutta tuo kyllä toimii tosi hyvin tuo kellotustaktiikka, että jos nyt meinaa näitä M50 koneita kellotella, niin suosittelen kyllä käyttämään tuommoista. Eipä siinä, kun ruvetaan tätä vanos toisen pako kautta imunokan ketjua laittaa ja sitten vanosta kassaamaan tuohon paikalleen ja sun muuta. Ja sen jälkeen saakin kokeilla pyöritellä, että onnistuko.
No niin, nyt on niinku koko moottori ajoiteltu paikalleen ja nokkien välinen ketju on paikallaan, kiristäjä on vielä löysällä ja vanoksen liikut on nyt käännetty tuonne vastapäivään ääriasentoon. Ja täällä on sitten itsessään tämä vanosyksikkö. Tämähän nyt vielä putsataan ennen kuin laitetaan paikalle, mutta tämä toimii aika liki samalla lailla kuin purkaessakin, mutta toki tämä laitetaan tuohon niin hökölle. Hammasratas pistetään oikealle paikalle, ei se mene kuin oikeaan kohtaan. Ja sitten käännetään tätä nokkien välistä ketjua tuonne täältä katsottuna myötäpäivään, niin se oikein imaisee tuon vanosyksikön sitten pohoon. Ja niin. Sen jälkeen sitten täältä näistä kurkistusreijistä kiristetään tuo pakonokan nuo pultit vielä lopullisesti. Ja sitten ruvetaan tarkistelemaan, ettei mikään ajoitus muuttunut ja kaikki pysyy paikallaan. Sitten kun ollaan asiassa tyytyväisiä, niin sitten kasataan loppuun tuo. Entä kun venakoppa paikalle ynnä muut. No niin, nyt on tosiaan me ollaan pyöritetty moottoria ja ollaan mitoitettu pakoja ja muun nokka, että ne on pysynyt varmasti oikealla paikallaan. Ja mähän puhuin silloin ihan mitä sattuu tuosta vanoksen asennuksesta, tai en ihan mitä sattuu, mutta mulla oli pyörimissuunnat sekaisin. Eli tämä asennetaan sillä tavalla, että tätä ketjua nyt pyöritetään tänne vastapäivään. Niin silloin se imaisee sisään, ja sitten kun sä purat, niin sä pyörität sen myötäpäivään. Siinä meni vaan niinku suunnat sekaisin. Mutta seuraavanahan tuo kasataan loppuun ja momenttiin kaikki kopat ja kannet ynnä muut. Ja sen jälkeen päästään jännään, että vieläkö tuo käy. No siis käyhän se. Minkä takia tuo ei kävisi tämmöisen homman jälkeen. Se on kun vaihdettu vaan pikkusen jyrkempi nokka. Mutta ei siinä aata muuta kuin nämä viimeisetkin nokkapukit tuolta paikalleen ja sitten vanoksen koppa kiinni ja loput kassa. No niin, niinhän siinä kävi, että se meni kassaan ja nyt lähdetään sitten seuraavana jännittämään, että mitenhän tämä niinku käyntiin lähtee. Oi, että on se vapaa. Jaha. Kyllähän tuo käy. Tää on puoli huonosti. No, näköjään puoli huonosti käy, mutta ei siinä. Voi sanoa kumminkin, otetaan virrat tuolta pois, niin voi kumminkin sanoa, että tämä remonteeraus on ollut niinku onnistunut. Ja eipä siinä. Tämä nyt oli sitten tämmönen lyhykäisempi episodi. Tässä tehtiin nyt vaan tuo nokkamoraus, mutta eikä sitä ole siinäkin tarpeeksi. Kiitokset kun katsoit tänne asti ja tosiaan pysyä kuulolla, että miten tämä auton kanssa loppeessa käy ja sun muuta. Tai ei siinä, katsotaan seuraavaa kertaa.